Pojat 15 vuotta matkalla tämän juoksun tarjoaa Antti Talo. Ja sisäradalta lähdetään kovaa. Täältä kaksi topitti, täältä kolme topitti, mä olen ollut pyrintikö ykkösenä on tyhjä. On siis toiseksi sisijuoksija tässä. Häneltä löytyy ennätys viime kesältä 41-88. Ja erittäin hyvin myös täältä kaksi. Noa Korhonen, tämä kaksi on hyvinkä teillään. Kolmannessa on kuitenkin topittimainen Oulun pyrintä. Kaikaisessa juosta 300 metrin voittoon. Yleensä nähtiin on hieno ennätysvauhtia ja pojatkin pahtavat loistavasti. Topi ensin Noah on toisena ja sitten ranta 7, Roni Mäntä ranta 3. Vitoinen ja kutoinen Jussi Raudas.